tässä heti 3 pistettä ja meinaa mennä selälleen toi Hanssi Fell ja no, hupsista. Ja vyörytyksiä siinä niistä taas pari pinnaa ja vielä lisää vyörytyksiä, vaikka on noin iso mies. No niin, ja nyt kastui sitten Hanssi Fell, eli tämmönen oli tää painiottelu. Eli nyt jaetaan pojille sitten palkinnot, eikä aika hauskalta näyttänyt, vaikka olisi ajatellut, että noin iso mies, niin tottahan se pyörittelee tuollaista pienempää miestä kuinka vaan, mutta kyllä se on tämä ammattitaito, kun on 20 vuotta paininut, niin no niin.